No niin, Puokko ja Ahvo. Joona potki vaan, löydettiin tämmönen vanha tuttu laivareitti Helsingistä Kyyniä ja laitettiin arvontakuponkit jo menemään. Sillä ollaan nähdä, tärppääkö meitä. Mutta jos ootte siellä internet-päätteen ääressä, niin katsokaapa bitlines.fi. Vai oliko pom? Kyllä maailmalla olisi paljon nähtävää, mutta nyt me vaihdetaan kotimaan puolelle, eli mennään katsomaan, onko Jyväskylässä mitään mainintaa. Hyvää yöä, voi.